Okei, hyvä. Mikkeli Sportforumilla ollaan. Seuraavana on vuorossa Mikkeli salibändin vitosdivariottelu Mikkelistä isäntäjoukkueena Turkosissa. Launiala Lightning, joka kohtaa vierasjoukkueen Savonlinnasta, eli Team EP Sportin. Mikkeli oleva harrasteliiga tarjoaa tämän palvelun ja kuvaajana tämän päivään toimii Anttosen Tuomas. Kommentaattorina on sitten Launiala Lightningista Tiilika Antti Maalivahti. Terve. Hyvää päivää. Ennakko-odotukset peliin, näkemykset. Tuleeko maalirieppiäiset vai? Ei todellakaan tule, että nyt tämä peli on kumpikin joukkue nyt koko alkusarja odottanut ja tässä hyvin pitkälti ratkaistaan jo suora nousuja. Näin väitän. Ja tuomaristokin on paikalla, siellä on Penttisen Tapani Mäntyharjulta saatu viheltä ja sitten Mikkeli omaa Rummenikke. Launiala lähtee ilmeisesti ykkösketjulla, eli Lampisen Ville Piikle siinä kapteenin viitta päällä ja Paavilaisen Henkka erittäin hyvä pelintekijä, tosi loistava sentteri ja toiseen laittaa sitten tämä mainitsemasi Liukkosen Jere, joka on kyllä melkoinen maaliruisku sille päälle sattuessaan. Ja peli on valmiina alkamaan, kun tuo kameramies kääntää kameran, noin se saatiin sieltä mukaan ja heti lähdetään Launialan voimin tuolta oikeaan laittaa Liukkonen Miettisen Tuomakselle tänne alas. Kentällähän on hyvin tilaa, tää on hieno tää uusi Sportforumin areena. Lyhyesti Antti, mitä mieltä itse olet? Ihan ykkösolosuhteet. Kyllä, on. Alku oli tosi haastava, ei ole tottunut pelaamaan näin uudella kentällä, missä ei ole ylimääräisiä viivoja kentällä. Et se oli alkuun, siis maalivahdin näkökulmasta toi sijoittuminen on tosi tärkeä kuitenkin. Niin siinä oli alkuun vähän semmoista, että sai niinku sen touchin, että joku koko ajan ottaa tolpasta kiinni, että miettii, että missä oot. Siihen kun pääsen nyt tähän, mutta lattia itsessään on tosi hyvä. Tosi hyvä, että ei ole liian liukas. Mukava polvelle ja mukava valaistus täällä näitä, ei ole liian kirkkaat nämä valot, että ei ole tehty ihan aurinkoa tästä näitä, tosi mukava valaistus. Joo, ihan huippuolosuhteet täytyy sanoa, Mikkeli Pekosen Jussi kumppaneineen saanut ja peliä on pelattu jonkun aikaa, mutta kello ei ole lähtenyt näköjään pelikello käyntiin, mutta katsotaan, Launialan puolelta tullaan, Ville-Veikko Mattola siellä vetää jo ensimmäistä ja siellä EP:n maalivahti, hyvä torjunta. Okei, käsiajaotolla mennään ensimmäinen erä ilmeisesti. Siellä on teknisiä... Kyllä, tänään on ollut pari kertaa jo teknisiä ongelmia, että käsiajalla sitten on menty. Joo, ei sinne mitään. Toimitsijat on siellä hereillä ja EP tulee nyt täältä oikea laita. Kuitenkin vähän pallo pomppii keskellä on numero 24 ja sieltä vedetään hienosti. Just kun päästiin tähän EP:hen vähän ottaa kiinni, niin sieltä jo iskettiin 1-0 tauluun. Kyllä, tämä on just yksi niitä pointteja, mitä ollaan puhuttu, että kaksi aika samantyylistä pelisysteemiä kohtaa. Sieltä tulee ihan sama, mitä itse viljellään, varsinkin toi meidän Tuomas Miettinen, mikä niin hyvin pitkälti Tuomaksen maali oli nyt tämä, mutta sattuu vaan tulemaan meidän päähän. Että jätetään alas sieltä kiertorannari, otetaan itselle ensin vähän tilaa ja toi on tosi paha veskarille, toi kun tulee sellainen parin metrin kierto siihen ensin. 1-0 EP Sportille ja nyt on vuorossa sitten Launiala lähtee takaa-ajajana ja tuossa ennen peliä niin Luukkosen Mikon kanssa juteltiin sitä, että Mikko epäili, että jos tulee hankala alku, niin tulee tosi hankala peli. Eli ilmeisesti käynnistysvaikeuksia on ollut sitten aikaisemminkin Launialan peleissä. Kyllä. Launiala tulee oikeata laitaa jälleen. Siellä on Paavilaisen Henkka ahdistamassa siellä EP:n puolustusta. EP lähtee tulemaan vasenta laitaa ylös. Harmony Sistersistä toinen, eli taitaa Sedini Sisterit olla teidän, mutta minun mielestä harmoiset on kyllä Harmony Sistersejä. EP pyörittää, vetoa lähtee. Harmoni heti siinä blokkaa ja Hämäläisen Arsi maalissa koppaa. Miten Arsista lyhyt? On vähän niin kuin kilpailija tietyllä lailla, ei tietenkään ole, koska olette molemmat tiedätte, että minkälaisia miehiä ja samassa joukkueessa ja tasapainotatte sitä, mutta jotain positiivisia piirteitä maalivahtina Arsista. Arsin liike on tosi hyvä, pelilukutaito, ihan huippuluokkaa tähän sarjaan. Osaa niinku minunkin verrattuna, niin Arsilla on tosi paljon parempi peliluku. Osaa katsoa kenttää paljon ja osaa niinku puolustusta käsitellä tosi hyvin ja ohjata peliä tuolta maalisuusta. Ja just nimenomaan toi liike, sivuttaisliikettä tämmöistä Arsille tosi hyviä. Siinä on se, että millä se pystyy kyllä tosi hyvin tuolla edustaa itseensä ja joukkuetta. Ja nyt pallonhallinta siirtyy selkeästi EP:lle ja lähdetään hakemaan laitoja ja joskin maalin takaakin välillä kiertoja. Ja maalille pelataan, Liflanderi siinä saa blokattua.
Paavilainen ei osu palloon, vaan pallo jää EP Sportin pelattavaksi ja jatketaan tuolta sisään lyönnillä kulmasta. EP laittaa palloa liikkeelle. Maali takaa kierretään, oikea kulma maali taakse. Maali edessä ei ole EP:ltä yhtään miestä, eli pelataan selkeästi tämmöistä leveitä peliä. Hyvä torjunta siltä Hämäläisen Arsilta. Sitten vähän pakonomainen purku siitä ja EP pyörittää jännästi. Tää nyt tässä kuitenkin kääntyy sitten, että ilmeisesti nämä ennakko-odotukset, ennakkosanailut siitä, että juoksuvoimaisia joukkueita molemmat, niin tää... Joo. No niin, taas ollaan live-lähetyksessä ja teknisiä ongelmia täällä vähän meidän hienolla areenalla on, mutta tilanne edelleen on 0-1, tai 1-0 itse asiassa EP Sportille, Savonlinnan porukalle, ja nyt painetaan pikkuhiljaa jo päälle tuolta Launielan puoleltakin, mutta pahoitellaan tuota pientä katketta. Meillä oli jo hyvin 26 live-katselijaa siinä samaan aikaisesti. Tietenkin se katkesi silloin. En tiedä ihan tarkalleen, että millä kohtaa katkes, mutta so not. 1-0 ja siellä ajetaan nyt sitten Lampisen Villeä selästä hieman ja jatketaan vapaalyönnillä tuolta kulmasta. Liukkonen suorittamaan sisäänlyöntiä ihan seisovilla jaloilla ollaan Lampiselle maalin taakse. Lampinen takaisin Liukkoselle, ei kuitenkaan palloa sinne, vaan EP purkaa sen. Ja nyt on annettu sitten taas puolestaan Launialalle niin kuin pallonhallinta. Äsken oli hyvä pätkä tuossa EP Sportilla pallonhallintaa. Miten yleistä tämä vitosdivarissa on, että niin kuin yhtäkkiä monta minuuttia mennään toiseen päähän totaalihallintaa ja sitten se vaan kääntyy? No se on itse just näin, että meilläkin on ollut pallonhallinta näissä peleissä lähemmäksi 90% parhaimmillaan olla pietty pallo ja yksi peli ollaan katkaistukin jo ennen täyttä aikaa. Mutta siitä tulee semmoisia ihme momentumia kyllä vastustajille, että se vaan yhtäkkiä kääntyy ja sitä ei ole vaan pystytty selittämään, että miten helvetissä se kääntyy, miten se kääntyy kesken ottelu ihan yhtäkkiä, vaikka ollaan tosi hyvä drive päällä sun muuta, mutta sitten vaan yhtäkkiä kääntyy se peli ja toivottavasti nyt saa käännettyä meille tämä matsi. Joo, live-lähetysten kerma ja suola on tietenkin aidot kommentit ja ärräpäät. Siihen sitten aikanaan oppii, jos oppii, eikä se nyt ole välttämättä väärin. Siinä rikotaan EP Sportin numero 24, joka on Ilmarinen Markus, eli Markus taisi olla sen avausmaalitekijäkin ja ilmeinen peliseppo tuossa joukkueessa sitten. Ja vetoa lähtee, Hämäläinen torjuu hienosti, aivan maskin takaa tuli veto. Kulmassa ollaan, siellä onko Tulokkaan Juho oli siellä joo, kaivoi pallon pois ja toimittaa pallon tuonne EP päätyy, sieltä lähdetään rakentaa alakerran kautta EP Sportin toimesta. Nyt vasenta laitaa, keskelle leikkaus ja nyt takaisin puolustukseen. Eli hyvä paine saadaan Launielan poikien toimesta ja pallo päätyy, Miettinen menettää kuitenkin pallo siinä ja siellä heti isketään kylmästi vaan. Kimppuu kaksi miestä ahisti Tuomasta siinä, mutta näin Tuomas sai heitettyä toiselle reunalle, oikeassa reunassa nyt Nykäsen Ari puolustuksessa ja rauhoitetaan peliä. Miettinen vasen. Miettinen jakaa vasemmalle edelleen ja siellä vähän tuli osumaakin Rantasen Nikolle. Heikkinen korjataan, Mattola jako siinä kyllä erinomaisen paikan Rantaselle, ei maistunut. Ei maistunut nyt tällä hetkellä, katsotaan seuraava menee. Näin on usko Antti Tiilikalla joukkueeseensa. Antti on tosiaan tuon Launiala Lightningin toinen maalivahti. 3 maalivahtia, kun teillä on rosterissa kaikkinensa? Kyllä, eli se 3 maalivahtia, mutta tällä hetkellä tavallaan 2. Että toi Iiro-Pekka Paakki niin on tykännyt enemmän pelata nyt kentällä ja on oikeastaan siirtynytkin ihan täysin kentälle, että 2 pelaavaa maalivahtia. Hämäläisen Arsi ja minä. Että. Ja siinä justiinsa herra Iiro Paakki, joka mainittiin 3. maalivahtina, niin rakensi erinomaisen paikan ja hyvä veto siinä ja riparillekin vielä päästiin, mutta näin vaan EP-maalissa, niin onkohan Myöhäsen Timo siellä tällä hetkellä, en tiedä numeroista, 3-3, 2-3, eli Timo Myöhänen maalissa, hieno torjunta. Harmoinen, Paakki Harmoinen, jaetaan vasemmalle Leaflanderille. Peliaikaa on pelattu 10 minuuttia, Leaflanderilla pallo jakaa oikealle Paakille. Paakki ajaa sisään ja sieltä melkoinen veto ja tolpastaa ohi. Tuommoinen jääpalomainen lyönti, jos en väärin muista, niin Iirolla taitaa olla vähän jääpalotaustaakin. Kyllä, itse on kampparitausta ja toi on ihan tavaramerkki kyllä Paakilla. Sitten kun se lähti, niin se oikeasti lähtee räväkästi tämä veto. Erittäin mielenkiintoinen lyönti. Toki tuomarille vähän haasteellinen, että siinä äkkiä niin voi olla vähän, mailla nousee korkealle ja saattaa tulla sivuvahinkoja, mutta Iiro kyllä hieno vedon teki Paavilainen, Liukkonen. Paavilainen keskelle ja sieltä ajetaan hyvin perinteiseen tapaan Henka toimesta. Tosi nopea jalkainen ja hyvä pallokontrolli Henkalla.
mun mielestä varmaan niin ainakin noissa meidän mahlisarjoissa niin ihan dominoivimpia senttereitä ja sieltä tietenkin tästä vitosdivarista, että onko näkyvimpiä pelaajia kentällä yleensä? Kyllä, ehdottomasti yksi näkyvimpiä pelaajia joukkueesta, aina hirveä työmyyrä. Kaverilla ihan loputon kunto myös tuolla ja pelisilmä ihan huikea. Kyllä jaksaa painaa tuolla, tosi hyvä kutikaverilla ja just toi pelisilmä Henkalaa kanssa ihan ykkösluokkaa meidän joukkueessa. Ja siitä jatkettiin EP-sportin toimesta vapaalyönnillä, nyt on Paavilainen jälleen keskellä tuossa. Lampinen heittää Liukkoselle oikeaan kulmaan, Liukkonen Paavilaiselle edelleen olla oikean pallo pomppii ja EP-sportti lähtee vastahyökkäykseen numero 23. Ei ollut kyllä 2-3, oli 2-4 edelleen, eli tämä Markus Ilmarinen, joka tuossa ensimmäisen maalin räppäsikin EP-puolustuksessa 2-2. Eli Jani Salkkolalla pallo jakaa tonne seisotaan ja maalin takaa numerolle 3 Juutin Pasille. Nyt vähän seesteisempi vaihe pelissä. Nyt tullaan EP-toimesta vasemmalta hyvin keskelle. Ei osuttu pallo kuitenkin oikealta vetoon ja Hämällä se arsi hieno syöttö. Lampinen kuljettaa ja siellä ajetaan nyt miestä. Mattola, jäähyä on tulossa. Noin, siellä tulee taklauksesta jäähy EP-sportille ja aika selkeä jäähy. Tuossa oikeastaan ollut mitään sanottavaa, että Mattola tuli sisään ja puolustaja ajoi kupeeseen, otti tilan pois ja heitti miehen tantereeseen. Kyllä just näin, ja nyt on ehdottomasti se Launiala paikka tulla eka erää tässä loppupuolella peliin mukaan. Tämä pitää kyllä 2 minuuttia käyttää hyväksi. Joo, varmaan noin 12 minuuttia pelattu ja nyt siellä juonitaan sitten Launiala toimesta puolustukseen Liflander Nykänen hyökkäykseen. Kari, Luukkonen ja Mattola. Onko tämä joku erikoisketju? Tältä välillä haetaan ja ei mennyt pitkään kun toimi. Siellä oli sellainen taas omalla paikallaan. Eli Luukkosen Mikkohan se pisti sieltä omalta tontilta ja se siitä erikoisketjusta oli ainakin tehokas. Ehkä 2 sekuntia ehti peli käydä ja raitin miehelle one-timeri Luukkonen pistää pallo pörsää. Äskeisessä pelissä 3 ihan identtistä paikkaa. Hän jo sanoikin, että hän kävi ennen peliä 11 aikaa maalaamassa ne jalanjäljet. Nyt on käynyt hyvin maalaamassa jalanjäljet myös tähän peliin. Hienosti Launiala YV:llä yhteen nousee ja peli tosiaan tasan ja Launialan pienoista hallintaa ollut tässä, että EP oikeastaan peruttelee ja luottaa nyt sitten noihin vastahyökkäyksiin, joissa ovatkin tosi vaarallisia. Siellä Juutti EP-sportin kanssa kulmassa, Luukkonen ahdistelee, syöttää tänne oikealle puolustajalle numero 22. Jani Salkkola keskelle ja siellä hakataan mailaa nyt urakalla, kumminpäin Penttisen Tapsa antaa vaparia. Launialan vapaalyönnille jatketaan. Liflander ja siitä Nykänen vetää ohi. Liflander, haetaanko Mattola tuolta oikealta? Ei haeta, vaan haetaan lopulta Mattola. Siellä komea raaminen numero 77, Kimarin Kalle, kuitenkin blokkaa hienosti ja Kari Ilkkaa rikota ja vapari aivan loistavalta paikalta nyt siitä. Kätisyydet kohilleen, raitin mies Luukkonen jää tänne vasempaan laitaan, ei lähteekin vaihtoon. Kentälle heitetään uutta ketjua, Paakki, Rantanen ja Heikkinen ja puolustukseen Harmonen ja Miettinen. Ja näin taas erikoistilanne maali, Iiro Paakki maalintekijänä. Aikamoista murhaa erikoistilanteet. Kyllä, tässä on onnistuttu kyllä nyt hyvin, että ihan mukava nähdä tästä ihan sivustakin. Tätä ei ole vielä yhtään tullut peliä katsottua tälle sivusta. Nyt on mukava nähdä, että nämä toimii just nimenomaan tämmöistä, mistä ollaan puhuttukin, että ei ole oikein toiminut. Niin nyt ollaan saatu tähän peliin nämä hyvin liikkeelle. Loistavaa. Erikoistilanne maaleja, joo. Mites työ reenaatte X määrän viikossa, ainakin 2 tuntia taitaa olla reenivuoroja. Ootteko oikein reenannut erikoistilanteita, kun siltä rupeaa näyttää? Nyt täytyy myöntää, että ei oikeastaan ollenkaan. Että kaikkea muuta kuin paitsi erikoistilanteita. Ne vaan oikeasti on tulossa näissä peleissä. Että lähinnä niitä ei ole harjoiteltu. Että nyt ollaan mietitty, että jonkinnäköistä vaparikuvia pitäisi ruveta ehkä miettimään, mutta niitä on harvemmin kyllä treenattu. Ja lisää tulee. Heikkisen Jari pistää raitimiehenä Iiro Paakin tarjoilusta tilanteen 3-1 one-timereita. Noi on kyllä maalivahille tosi hankalia ja leveä kenttä on meilläkin tässä nyt alustana. Ja silloin kun saadaan pallo liikkeelle sivuttaissuunnassa ja suorasta syötöstä veto, niin maalivahille tosi haasteellisia. Väkiselle jää ylä- tai alakulmat auki ja niin se oli ne nytkin, että poikittaisella maalivahti oli maalissa. Teikäläinen on kyllä myös sähäkkä, niin kuin kehuit Hämäläisen Arsia, että on sähäkkä, mutta sen mitä on nähnyt, niin todella sähäkästi. Ja sulla on semmoinen hyvä ominaisuus, että sä polkaset sieltä maalilta eteenpäin, jolloin se kulma vielä häviää siitä. Eli
vaikka tuommoinen kohtuu pienikokoinen maalivahti, niin miten itse luonnehdit omia hyviä puolia muutoin? No ehkä se on just tuo liike itselläkin, että varsinkin kun ei ole 170 ihan rungossa mittaan, niin se on pakko tuolla liikkeellä vähän korvata sitten sitä. No niin, täällä tuli jo fanit pyytelemään juotavaa, mutta... Oi, siinä rytisee laidat nytte. Antaako Penttinen jälleen sieltä jäähyä? Semmoset oli elkeet. Siellä rikottiin numero 16 Jussi Kukkosta, eli EP Sportin peluria, ja rikkojana on tietenkin sitten Launialalta Buuki Lampinen. Anteeksi, Beagle Lampinen, eli kapteeni. Ei näyttänyt oikeanlaista esimerkkiä nyt tällä kertaa peliin. Ja vapaa lyönnille jatketaan EP:llä ensimmäinen ylivoima ja katsotaan minkälaista erikoiskuvio täällä on. Siellä hyvä veto on, mutta Hämäläisen Arsi näkee tilanteen ja Kari Ilkka siinä ottaa irtopalloa. Ei onnistu kuitenkaan ja nyt tulee tämä edellisen maalin tekijä numero 24 Markus Ilmarinen, tosi sähäkäoloinen kaveri. Hyvä veto on. EP rupeaa painaa päälle. 1-3 tilanne ja ensimmäisen erään varmasti ihan viime hetkiä pelataan. Hämäläinen ottaa kuitenkin takalta ponnahtaneen pallon takaisin ja jakaa tuonne oikealle Mattola. Miettinen purkaa varmasti ja aina maalivahdille asti. EP Sportilla maalissa tässä pelissä Myöhäsen Timo. Hyvin on pelannut, ei ole maaleille mahtanut mitään ja muutama sekunti jäljellä ensimmäistä erää ja näin on ensimmäinen erä saatu päätökseen tilanteessa. 1-3 lähdetään erätauolle. Hyvin varmaan semmonen ennakko-odotusten mukainen peli, hieman hermostunutta peliä ja heti alkuun tuo EP Sportin maali, niin varmaan pistää aina vähän punttia tutisemaan. Kyllä nimenomaan vet jalat suusta, että hermostunut alku ja tosi paljon oli hakemista ja vähän säikähettiikin sitä, että tämä joukkue kun ei ole vielä tänä kautena oikein tottunut tappio-asemassa pelaamaan, niin tuo 1-0 maali säikäytti vähän näköjään tätä joukkuetta, että se vähän vei meidän omaa pelisysteemiä nyt pois, mutta onneksi saatiin loppua kohti kuitenkin tuo oma pelipaketti ja päästiin ja 3-1 on loistava tulos kyllä eka erä. Tämä on niinku, se alkoi semmoisella hauskan pidolla ja semmoisella niinku tää oli aika lastenkengissä silloin alkuvuosina vielä ja pelattiin tosi pienissä salissa ja se oli enemmänkin semmoinen sosiaalinen tapahtuma aina se Mahlin pelit ja siitä se vaan joka vuosi lähti vaan suurenemaan. Nyt pelataan jo ihan hyvillä paikoilla tuolla Karkialamme kuntotelolla, että siellä on ihan hyvät areenat jo pelata ja on kyllä kehittynyt vuodelta ja mukava vaan nähdä loppuuko tämä kehittyminen ollenkaan vai mihin tämä Mahli vielä tästä menee. Joo, ja sen verran noista Mahlin-peleistä tietenkin täytyy sanoa, että vaikka joka vuosi tulee uusia joukkueita, uutta väkeä, niin se pysyy jotenkin kuitenkin niin kuin mahlilainen. Mahlilaiset on mahlilaisia ja pelissä saattaa ryöppyä ja tulla koviakin huutoja ja tunteenpurkauksia, mutta pääsääntöisesti pelien jälkeen jo nauretaan ja paiskotaan kättä. Juuri noin niin kuin sanoit, että hyviä sosiaalisia tapahtumia, sitä tuo meidän Mahli on perusidealtaakin tarkoitus tarjota ja palataan peliin. Toista erää on pelattu varmaan se toista minuuttia. Pelikellon kanssa on probleemaa. 3-1 tilanne Launiala Lightningin johdossa. Vastustajana tosiaan mustapaitainen EP Sport. Team EP Sport Savonlinnasta. Antti tuossa ennakoi, että kärkiottelusta on vähän niin kuin kyse ja oma uskokin oli niin kuin kyllä siihen, että Launiala varmasti tulisi tämän viemään ja tilannehan näyttää Mikkeliläisistä erittäin hyvältä, 3-1 on tilanne ja EP:llä vielä hetki ja silloin se loppu ylivoima siinä ja nyt täysin lukuisina jatketaan, siellä on kulmassa tulokkaan Juho ahdistelee tämä Ilmarisen Markus siellä, mutta Lampisen Villelle pelataan, EP Sport kuitenkin ottaa pallo takaisin, puolustuksen kautta lähdetään rakentamaan. Hieman seesteisempi vaihe tässä pelissä toisen erän alkua. Tosiaan pelataan Lampisen Ville yrittää saada sitä irtopalloa, ei onnistu. Liukkosen Jere nappaa pallon. Hakee Paavilaisen Henkkaa keskeltä pallon menetys ja nyt tulee EP Sport keskeltä ja veto lähtee hieman maali ohi oikeassa kulmassa. Launialla puolustuspäässä ja numerolla 9, eli Janne Kela siellä EP Sportilta. Siirtää Kelaa tuonne vasempaan, edelleen vasemmalla puolella alhaalla ja nyt levitetään peliä hienosti EP Sportin toimesta. Nyt leikkausta keskelle, pallon jättö siihen. Numero 77 oli Kimarin Kalle. Isokokoisia kavereita tuntuu olevan tällä EP Sportilla. On tämmöistä vähän atleettisempaa. Teidän joukko näyttää enempi salibändiporukalta ja EP Sport kieltämättä enempi ehkä sitten jopa kiekkoporukalta, mutta hyvällä jalalla pojat on kaikki liikkeellä. Kyllä, ehdottomasti. Tämä on just meidän porukat, ei ole koko vaan se liike nimenomaan, että
meillä on pari semmoista aika isoa jässikkää tuolla, Paaki, Iiro-Pekka ja toi Tulokkaan Juho, että niiltä ei kyllä varsin lopu kesken. Että ne on semmosia tekee sitä omaa kroppatyötä kyllä tuolla sitä tosi hyvin kentällä, mutta just nimenomaan aika sähäkkiä jätkiä rinki täynnä silleen, että liikkeellä. Ja liike on kyllä salibändissä se juttu, millä pelejä viiää. Ja EP Sport rakentaa jälleen tuolta alakerran kautta. Nyt on keskellä. Vasenlaita. Ei päästä oikein hallitusti juuri puolikentän yli. Joudutaan alakerran kautta rakentamaan peliä. Nyt haetaan jo sitten, toivotaan vetoa siellä ja ylihän se menee ja jatketaan sitten Launialan sisään lyönnillä Harmoisen Pasi kentälle puolustukseen ja puolustuksen jatkaa Miettisen Tuomas. Hyökkäysviitjaksi astelee täällä Heikkinen, Rantanen, Paakki jo yhden maalin tehneenä. Pelitilanne maali ja sitten erikoistilanne maali toinen vielä, missä Paakki ja Heikkinen kuvioivat hienosti. Pallo kuitenkin yli ja sieltä EP Sportin vaihtoaitio edestä jatketaan sisäänlyönnillä. Nyt on peli taas vähän rauhoittunut. Ensimmäinen erä juosti hyvin ja nyt sitten vaan pelaillaan. Katsotaan, ilmeisesti haetaan ratkaisuavaimia, että katkaistaanko pikkuhiljaa jo EP:ltä selkärankaa vai päästäänkö oikeasti taka-ajoasemista iskemään. Ilmarinen jälleen hienosti. Pelimies on Ilmarinen kyllä. Paakilta viiää toistamiseen pallo siitä ja Ilmarinen tulee vasenta laittaa. Menettää kuitenkin pallon Rantanen. Paakki oikealta. Menettää pallon kuitenkin siellä Kimarille. Kimari tulee keskeltä, yrittää jakaa tänne oikeaan. Kelalle ei saa ja nyt on Heikkinen, Rantanen vetoo. Hienoa uhrautuvaa puolustusta siellä EP Sporttia. Ilmarisella paikkaa haetaan. Leaflanderi kuitenkin ottaa pienellä vartalokontaktilla hyvin irti pallosta ja lähtee tuomaan. Ja sieltä kampitetaan. Tylyn näköinen kamppi tuossa keskialueella. Ja sehän oli sitten Ilmarisen Markus tietenkin. Tuleeko jäähyä? Ei ollut Ilmarisen Markus, vaan oli joku toinen numero. Ei tänne asti valitettavasti näy, mutta pyritään kohta kuuluttelemaan. YV-tilanne edellistä YVstä 2 sekuntia ja pallo maalin perukolle. Nyt katsotaan vähän erilaisella koostumuksella. Miettinen tulokas puolustukseen, Paavilainen, Liukkonen ja Lampinen. Eli normaali ykkönen laitetaan kentälle ja haetaan sillä YV-maalia. Tuosta puolikentän tuntumasta vapaa lyönti. Liukkonen antamaan sitä Miettiselle. Nyt on hitaammalla, eli samaa kuvioa ei yritetä. Tulokas Miettinen. Pallo pidetään täällä keskialueella. Miettinen vetää hieman ohi, menee Paavilaisen ohjaus siinä. Liukkonen kulmassa. Paavilainen. Liukkonen uudelleen. Nyt pääsee EP Sportti väliin ja sieltä tullaan hienosti vasenta laitaa. Tulokas kuitenkin pääsee ja ei pääse vaan EP Sportin numero 21 eli Kettusen Aki antoi hyvän paineen ja sai toimitettua pallon tonne Launiala päättyy ja vielä Hämäläisen Arsilta nopea räppäsy sormilla siinä ja sisään lyönti kulmasta EP Sportti suorittamaan ja Ilmarisen Markus selkeästi ollut EP Sportin joukkueen kasvot tähän mennessä. Pelaa siihen Kelalle, Ilmarinen 2 miehellä painetaan sieltä päälle ihan oikein, Paavilainen yrittää tulla, Ilmarinen kuitenkin pitää palloa ja jää tuohon pomppimaan Ilmarinen edelleen ja annetaan edelleen vapaa lyönnille, jatketaan tuolta kulmasta. Ilmarinen sai siinä vähän kyynärpäätä naamarinsa. Turvotusta huuliin niin sanotusti, ei tarvitse sitä perinteistä laittaa huulen alle. Tulokas tulee oikealta, jakaa Paavilaiselle, Paavilainen edelleen oikealle Liukkonen ja Liukkonen sivuverkkoon ja siellä maalivahti kerää, eli Myöhäsen Timo ottaa pallon, Kela pelaa tuonne kulmaan ja siellä on kuitenkin Leaflanderi Tommi hyvällä jalalla ottaa pallon pois sieltä. Tulee Miettisen Tuomas, Leaflander, Paavilainen, Miettinen oikea laita, Paavilainen keskelle. Paavilainen jätetään tähän keskelle nyt pelirakentajaksi. Leaflander hakee vetopaikkaa, ei kuitenkaan saa vasemmalta tilaa. Pelaako Paavilaiselle? Ei, pelaa sinne Lampiselle kulmaan. Lampinen pitää palloa. Leaflander, Paavilainen, Leaflander ja nyt puuttuu sitten ratkaisut. Eli se semmoinen nopea edellisen pelin YV on ollut ihan hyvä. Nyt lähdettiin selkeästi hitaammin rakentamaan YV-tilannetta ja pelaamaan YVtä ikään kuin pois ja näinhän tässä nyt sitten kävikin.
Joo, no ei välillä huono juttu. Saadaan vähän peliä rauhoitettua siinä samalla ja vähän pallonhallintaa ja haettua vähän uutta virtaa siitä, niin välillä hyvä näin. Joo, hyvä näkemys oli tuo, eli haetaan pallonhallintaa. Tosiaan melkein 2 minuutin ajan siinä pidettiin, toki siinä vähän EP Sport pääsi jossain välissä, mutta pallonhallinta saatiin muutaman minuutin ajaksi. Siellä ikävä loukkaantuminen nyt EP Sportin miehelle. Polvi taitaa olla nyt todella valitettavasti tuossa Luukkosen Mikon kanssa yhteentörmäys numero 22. Jani Salkkola loukkaa polvensa ja nämä ei ole ikinä mukavia tapahtumia ja itsekin polvivammaisena, niin ei ole hääviä. No ei ole hääviä. Toi ei ikinä kiva kyllä. Tuolla lailla joutuu linkuttamaan. Toivottavasti nyt ei kaverille käynyt pahemmin, ettei mennyt mitään. Toivotaan, ettei mennyt pahasti, että sinällään tahallisuus tuosta puuttuu kyllä Mikolta ihan totaalisesti. Että siinä sattui nyt ristiin juoksuja ja liekö olisi kolahtanut polvi vai ehkä muljahtanut sitten, mutta siellä nyt lähdetään antaa jo ensiapua kylmää polvea ihan oikein ja sivusiteitä näyttäisi vähän, kun sivulle pistetään. Vaparille jatketaan EP Sportti. Tilanteesta ei rangaistuksia, vaan pelkkä vapari ja EP Sportti tulee sieltä hitaasti lähtee nyt rakentelu. Hankalalta näyttää erittäin hyvä paine on nyt Launialan pojilla siellä. Mattola antaa painetta yhdessä Luukkosen ja Karin kanssa alas Miettiselle. Miettisen Tuomas vasemmalla jakaa oikealle Nykäsen Arille. Ari avaus ei oikein onnistu. Luukkonen, Miettinen. Luukkonen, Miettinen. Nyt haetaan selkeästi kyllä raitipuolelle Luukkoselle tuohon omalle tontille vetopaikkaan. Murhaava Vantaimeri tuntuu olevan. Nykänen nyt oikealla. Mattola. Pelataan kulmaan. Kari. Haetaan Luukkosta, ei kuitenkaan onnistu. Luukkonen ottaa pallon ilmasta noin hyvin haltuun. Miettiselle pelataan laidan kautta. Nyt ollaan viivassa. Miettinen. Kari. Hyvä veto. Oli aika hyvä maski, siellä ei oikein ollut mitään chance, mutta hieman ohi menee. Nykänen haetaan veto, ohi menee suoraan. Eli äsken mainitsemasi pallonhallinta, niin nyt se rupeaa sitten pallonhallinta pysymään tässä Launialalla. Ja hyvin liikutetaan laidalta toiselle, jolloin pelaajat kun ei ehdi siihen, niin on maalivahdille tosi kiusallista. Ei ehitä peittoihin ja ne suoraan syötöstä vedot, niin käytännössä kaikki on tosi vaarallisia. Kyllä, ehdottomasti maalivahdille sivuttaisliike on kyllä se vaarallisen homma. Kyllä se on vaan fyysinen fakta, että pallo on miestä nopeampia. Se on tosi vaikea kyllä joka kerta ottaa sivuttaisliikkeestä. Nyt on vaihdettu paakki, Rantanen, Heikkinen kentälle Launialan toimesta. Iirolla jo 2 tehopistettä, katsotaan saako lisää aikaiseksi. Rantanen ottaa pallon hienosti siitä takakarvauksella Ilmariselta. Paakki. Ja hieman menee Iiron veto ohi siitä. Heikkinen antamaan painetta. EP Sportilla vaikeuksia jälleen avata, mutta kulman kautta Ilmarinen. Miten itselle on sattunut tuo EP Sportin 24, eli Markus Ilmarinen silmää. Teki avausmaali ja muutenkin ollut heidän joukkueesta vahva persona. Onko aikaisempaa tuttavuutta sulle? Tai onko pistänyt nyt silmään tässä pelissä? No ei ole itse asiassa. Tässä kyllä ei ole vielä tuttuja sattunut tässä silmään. Että ensimmäinen kerta tällä kaudella, kun kohataan, enkä ole vielä näiden pelejä kokonaisuudessa aiemmin nähnyt. Että uusia kavereita on kaikki kyllä. Että katsotaan vielä. Kyllä tästä varmaan loppuun kohde rupeaa löytymään sitten semmoisia jätkiä, ketä kannattaa loppukauden ruveta pitää enemmän silmällä. Ja siellä ajettiin nyt Leaflanderin Tommi ja Kimarikalle toimesta urakalla. Ja tuommoista pientä jurkkaa siinä toki oli Leaflanderilla. Ei paljon arkailut kaatua yli laidan ja nyt sieltä hymyssä sui tullaan. Melkoinen jässikkä on Tomppakin. Kyllä. Tomppa on semmoinen, niin kuin edellisessä pelissä tapahtui aika hyvä, että kaveri sai sitten rangaistuksen, kun yritti lifiä estää, mutta otti itse semmoisen 2 metrin loika taaksepäin, vaikka yritti hirveästi estää. Että kyllä toi kaveri, kun liimaa jalat lattia, niin se myös pysyy siinä. Tosi vaikea kyllä saada ilman omaa pomppua sitten tonne lajia yli. 3. YV 50% tällä hetkellä Launialalla ja nyt on kentällä Lampinen, Paavilainen, Liukkonen puolustuksessa, Tulokas ja Miettinen, eli puolustukseen on haettu nyt näköä ja kokoa. Kulmasta lähdetään hakemaan Paavilainen, Tulokas. Tulokas tuossa puolikentässä nyt ja jakaa Miettiselle. Vasen pakki, Tuomas Miettinen raitin miehenä aivan oikealle paikalle istutettu. Tuomuksellakin on hyvä itseluottamus, terve itseluottamus, toimii vasempana pakkina erinomaisesti.
Kyllä, ja Tuomas kuuluu se näistä putoavista lehistä, että pistää kyllä semmoisia ihmelättyjä tuosta keskiviivan jälkeen, että se on maalivahdille tosi hankala, että se näyttää, että se tulee korkeammalla, mutta just ennen maaliin se vaan putoo, niin siitä on Tuomas kyllä tällä kaudella ollut tosikin kuuluisi. Miettinen tuolla kulmassa pelata keskelle, ei kuitenkaan mene Paavilaiselle suorana, vaan pompun kautta Liukkonen oikeassa laajassa hakee vetoa, siellä hyvä torjunta oli siellä nyt EP maalivahdilta, Lampinen, Liukkonen kulmassa. Lampinen pelaa tuohon, korjataan Miettiselle, Miettinen ei saa palloa suoraan hallintaa, pelaa Tulokkaalle, anteeksi Paavilaiselle Tulokkaalla keskialueella, Liukkoselle haettiin keskelle, mutta ei onnistunut tuommoinen Timo Susimainen kääntölämäri siitä. Liukkonen antaa painetta siellä ja hienosti EP Sportin numero 16. Kukkosen Jussi sai pidettyä peliaikaa kulutettua siellä. Nyt on Miettisellä vetopaikka, hyvä peitto jälleen Kukkoselta. Pallon päälle on vähän astutaan, ei pallo onneksi sitä sen ihmeellisemmin. Oikein ja Tulokkaalle tulee painetta. Ilmarinenhan se siellä jälleen antaa sitä painetta. Lampinen. Jäähyä puoli minuuttia jäljellä YV-kenttä. Vaihdetaan Liflander, Nykänen puolustukseen, hyökkäykseen Kari. Mattola ja Luukkonen. Mattolalle oikealle maalin takaa. Nyt on Mikolla taas paikka ja vetopaikka haetaan tuosta omalta tontilta. Pallo kuitenkin pyörähtää lava yli. Liflander, Nykänen, tyhjää on. Ei kuitenkaan Ari lähde sitä ottaa löysää pois, vaan pelaa takaisin palloa tuonne Mattolalle. Ja joukkue täysilukoisia vielä. Viittavasta jatketaan. Mattola kulmassa saa painetta EP Sportin toimesta, kiertää maalin takaa. Hakee tuosta hienon vetopaikan Karille, joka vetääkin one-timerin, mutta huono kosketus. Luukkonen kulmassa, vähän selkää ajetaan. Siinä jää irtopalloa eteen, mutta EP Sport saa purettua. Liflanderin vie pallon omaan päätyy. Pelaako laidan kautta? Kyllä, maalintakuisesti Nykänen. Nykäisellä pallo siinä ja hyvä paine tulee taas Kelalta. Oliko Janne Kelaa? Kyllä, numero 9. Hyvä paine sieltä EP Sportin toimesta ja keskelle Karille. Vetopaikka on ja ristikossa käy todella hieno veto. Ei maalivahdilla noissa oikein ole sanomista minkäänlaista. Liflander rauhoittaa kuitenkin tilannetta. Kenttä vaihtuu. Rantanen, Heikkinen, Paakki, puolustukseen Harmoinen ja Liflander, joka lähtee juuri vaihtoon ja tilalle tulee Miettinen. Ja aina pelataan tuonne Heikkiselle asti. Heikkinen kulmassa. Vähän painetta tulee selkää painamista ja nyt tulee vähän reilumminkin sillä 2-2 toimesta, eli Salkkola Janin toimesta. Eli Salkkola ei onneksi sitten loukkaantunut tilanteessa enempää. Polvet toimivat jälleen. Se on loistava kuulla, että polvet toimii ei käynyt pahemmin. Tämä on kuitenkin tosi nopeatempoinen peli. Tässä oikeasti voi pienilläkin liikkeellä käydä pahoja juttuja. Varsinkin just polvet on kenttäpelaajalle tosi koville loistavaa, ettei käynyt pahemmin. Ja Miettinen antaa tuolta puolesta kentästä vetoa. Rantanen ei saa kuitenkaan jää siitä kampittaa selvä rangaistuksen paikka. Ei maistu. Ei. Ehkä olisin itse antanut jo tuosta rangaistuksen. Nämä on tulkintoja ja siitä Heikkisen mailasta pallo yli. Jatketaan sisäänlyönnillä EP Sportin toimesta tästä keskialueelta 3-2. On siinä Seppäsen Sami, joukkueen kapteeni. Kulmaa painaa numero 8, Miettisen Jari. Ja sisäänlyönnillä jatketaan Miettinen ja Ilmarinen siellä. Miettisellä pallo. Miettinen maalin taakse. Pelaako Ilmariselle? Ei, vaan pelaa tänne 3-2, eli Seppäselle. Seppänen yrittää tulla keskelle. Keskialueelle asti itse asiassa tulee lopulta toimittaa pallon tuonne Ilmariselle. Ilmarisella vetopaikka. Nyt ei Arsi nähnyt hetkeäkään ja hieno torjunta tulee siitä. Oikea käden räpylä torjunta. Huikea torjunta tuohon paikkaan. Joo, Arsi pisti siellä itse kyllä liimaa tuommoista. Kyllä, ihan samaa mieltä, että ei tuo nyt vaikea ole liimata, mutta hyvä refleksitorjunta, erinomainen suorastaan. Miettinen veto maalin ohi. Toinen Miettinen, eli Launialan Miettinen pelaa Ilmarisen pois kulmassa ja tuo palloa varaa jakaa, mutta ei, se menee kuitenkin Heikkiselle. Harmoisen Pasi on otettu selväksi roolipelaajaksi tähän joukkueeseen. Kyllä, mukava nähdä Pasi tuossa roolissa, on kyllä loistavasti suoriutunut ja mukava nähdä katsojille semmoinen, että kiinnittäkää monta kertaa. Me ollaan sanottu joukkueen jätkien kanssa, että homma nyt jumaliste ne kuminauhat tuohon laseihin. Kattokaa joka tilanteen jälkeen se aina oikeeseen noita laseja. Kertakaan ei ole vielä tippunut, hyvin on vielä toiminut. Joo, ei ole hörönkorvasten hommaa se, mutta hyvin on Harmoinen pelannut. Ja tosiaan niin kuin sanoit, ja näin on toinen eräkin pelattu 3-1 tilanteessa. Ja niin kuin sanoit tuosta Pasin silmälasien käytöstä, niin sieltä aina toisen käden etusormella ne oikastaa. Ja 3-1 ensimmäiseen korjataan 2 erän jälkeen ja
todellakin Hämäläisen Arsilta loistotorjunta tuohon 3-1 tilanteeseen, refleksitorjunta takakulmasta ja olipa mallikas. Sen verran katsotaan taas noita väliaikatietoja. Meillä on jo 35 live-katsojaa, jotenka sana kiirii siellä internetin ihmeellisessä maailmassa ja tämä sosiaalinen media on mitä parhain siihen. Ja mites Antti omia ajatuksia? Me ollaan Mahlin toimesta niin tosi paljon panostettu tuohon niin live-seurantaa tilastojen osalta kuin sitten näitä live-lähetyksiä aina välillä. Miltä se tuntuu? Pelaillaan ihan höntsäsarjoja periaatteessa ja oman kylän jätkien kesken, mutta miltä tuntuu? Ootko kokenut hyväksi vai onko niistä ollut jopa haittaa? Kuvat ja kaikki liikkuu Facebookissa ja sivuilla ja uutista pörähtelee ja sähköpostia ja muuta. Miten oot itse kokenut harrastajana tommosen? Mä näen pelkästään positiivisena asiana. Niinku loistavaa duunia tehnyt kyllä Mahli kaikkia tommoset. Jaksaa oikeasti panostaa tommoseen. Tää on Suomessakin ainutlaatuista tämmönen homma, että tämmöiseen harrasteliikaa oikeasti panostetaan nää paljon. Harrastajamäärät on ihan uskomattoman kovat jo kuitenkin Mikkelillä on harrasteliikoissakin. Ja Antto se Tuomas pääasiassa näitä tässä päämiehenä hoitanut ja ihan loistavaa duunia tehnyt, mitä muitakin mahlilaisia. Ja itse näen vaan henkilökohtaisesti loistavana asiana, että pidetään Facebook-sivuja, pidetään noita omia sivuja ja live-striimejä ja kaiken maailman tapahtumia sun muita ja loistavaa hommaa. Varsinkin nyt kun vielä Mahli aloitti tämmöisen korttelikerho-homma, missä niin kaikki junnaritkin pääsee kokeilemaan ja ihan vaippa-ikäiset vielä kokeilemaan vaikka minkä näköisiä lajeja ja juttuja, niin loistavia juttuja. Mahlissa 6. toimintakaus meneillään ja noin 1000 peliä pelataan tämän toimintakauden aikana. Meillä on harrastajia, aikuisikäisiä harrastajia noin 1200 ja sitten kun ollaan tilastoitu noita liikuntasuorituksia, niin tämän toimintakauden aikana niin lähemmäksi 40 000 liikuntasuoritusta tehdään, eli yli 100 per päivä. Se on melkoinen määrä. Mennään takaisin peliin, 3. erä käynnissä ja ollaan saatu kellokin käyntiin. Hieno homma, viimeiseen erään saadaan oikeanlainen rytinä. Tulokas siellä ja Ilmarinen rikkoo EP-Sportin toimesta tulokasta ja sisäänlyönnillä jatketaan, korjataan vapaa-lyönnillä Miettinen maalin takaa Tulokkaalle. Tulokas jakaa oikealle Liukkoselle, nyt lähtee vasemmalta Lampinen, mutta hieno torjunta sieltä. Ehkä olisin kuitenkin vielä tuossa vaiheessa Liukkosena katsonut tuon Lampisen sisäänjuoksuja, joko matala veto, reboundia tai sitten suoraan syöttöä hakenut, mutta toi oli Jeren ratkaisu, eikä se väärin ole, maalintekijä pitää olla hieman itsekäs. Kyllä nimenomaan, näissä tilanteissa Jere ampuu ihan joka paikasta ja kyllä se käyttää noin hyväkseen aika kovalla prosentilla. Nyt oli maalivahti hyvin tuossa ottamassa ja poimi tuommoiset marjat kyllä, mutta ei mitään, lisävetoja vaan. Siellä pieni yhteentörmäys EP-maalilla ja Myöhäsen Timolla hieman takaraivoon taisi tulla Lampisen polvea tai vastaavaa. Tiukka tilanne ja hyvä vastaantulo maalivahilta. Siinä ei auta arkailla kun on tilanne päällä. Ja EP-Sport yrittää tulla, pieni mailaan kopsautus on, mutta Nykänen ottaa pallon, Liukkonen oikea laita. Mitä tekee? Hakee jälleen sitä vetopaikkaa sieltä ja saako irtopallon? Ei saa, vaan numero 16, eli Kukkosen Jussi EP-Sportilta ottaa pallon. Siellä on Miettiselle pelataan, eli Miettinen on nyt numero 8, kyllä. Jari Miettinen heittää pitkän roikun tuolta ja Nykänen yrittää blokata jalalla, ei kuitenkaan onnistu. Kettusen Akilla kulmassa, EP-Sportin toimesta pelataan keskelle. Onko Kukkonen tää 16? Näin se on, näin ne nimet rupeaa pikkuhiljaa muistumaan, eli Kukkonen oli siellä ja sitten on Seppänen, joukkueen kapteeni. Nyt pelataan peliä isollaan niin sanotusti, eli pidetään kenttä pitkänä. EP-Sport hakee varmasti puolustuksen kautta Seppänen jakaa sinne vasemmalle numerolle 16, eli Kukkoselle justiinsa. Seppänen kuitenkin menettää ja Luukkonen pääsee vastahyökkäykseen. Sieltä tulee Kari ja hyvä veto alakulmaan juuri sinne, mistä maalivahti lähti, mutta hienosti siellä kuitenkin maalivahtina Myöhäsen Timo torjuu alakulmasta kädellä. Seppänen EP-Sportilta maalin takaa, rauhoitetaan tilannetta Kukkoselle, ei vaan Miettiselle ja irtopallo. Ilmarinen kuitenkin saa keskellä pallon ja siellä otetaan hienosti Mattolan toimesta. Tuomari kuitenkin näkee siinä rikkeen ja jatketaan vapaalyönnillä keskialueelta. Ilmarinen lähtee paukuttaa ja nyt epäilen, että tulee suoraan veto siitä, jos yhtään on tilaa. Hyvä, ei onnistu, ei ole tilaa siinä, sen verran Salkkola Kelalle pelasi. Kela ei kuitenkaan saanut palloa, Nykänen ottaa Launialan toimesta Liflanderin kulmassa. Liflander tuolla omassa päädyssä, sitten häntä ahdistelee numero 23. Ja tässä onkin semmonen probleema, että olenkin sekoittanut, eli 23 oli se Myöhäsen Timo kenttäpeluina ja
Maalivahtina oli Palsan Eero, eli siinä nyt oli selosteella vähän mennyt numerot ja nimet sekaisin, mutta ei anneta sen häiritä. EP Sport Ilmarinen vasenta laitaa. Hyvät harhautukset, sieltä ei vielä maalitekotilanne, ehtiikö kiertää maalin takaa, ei ehdi vaan hyvin siinä blokataan Heikkisen Jari toimesta. Tila pois, EP kuitenkin hakee edelleen tältä oikea laitaa, veto lähtee, Rantanen kuitenkin blokkaa sen, nyt on uhrautuvaa peliä myös tältä puolelta. Ja edelleen Salkkola EP:ltä, hakeeko sieltä? Ei, Salkkola hakee Ilmarista kulmassa ja Leaflanderi menee ensimmäisen. Ilmarinen kuitenkin ottaa pallon maalin takana. Ja mitä tapahtuu? Yrittää tulla, Leaflander kuitenkin pitää etukulman ja näin pallon menetys ja näin pelataan aina Heikkiselle asti. Heikkinen kulmassa ja siellä on vapaa paikka Paakilla, mutta ei. Hienosti Salkkola saa pallon pelattua irti Paakilta ja nyt siellä on Myöhänen ja pelaa alas Juutille. Pallo Juutille ja nyt rauhoittuu jälleen tilanne. Miettisen Jari täällä vasenta oikeata laitaa tulee, mutta ei pelata hänelle, vaan haettiin keskelle Kimarille. Kimari ei kuitenkaan pallon saa ja Harmoisen Pasi tulee ja vetää hyvän vedon sieltä. Ja tuttu tavaramerkki, lasit ylös tuosta heti tilanteen jälkeen. Ja sisäänlyönnillä jatketaan tuolta EP:n päästä. Miettiseltä ottaa kuitenkin Tuomas Miettinen pallon pois ja tulee vasenta laitaa hienosti. Tuomas Miettinen tuolla EP:n maalin takana pelaa siihen, haki selkeästi Jerelle paikka. Liukkonen ei kuitenkaan koskaan palloa saanut. Seppästä ahistelee Lampinen, Seppänen takaisin. Seppänen pelaako Miettiselle maalin taakse. Kyllä rauhoittaa Jari Miettiselle. EP lähtee rakentamaan peliä omasta kenttäpuoliskoltaan. Aivan oikein, Kukkosesta pallo yli ja jatketaan sisäänlyönnillä. Launiala jatkaa Paavilaisen toimesta sisäänlyöntiä. Meneekin vaihto ja Miettisen Tuomas Launialalta kentälle. Mattola, Luukkonen ja Kari, eli hieman on nyt vissiin kenttäkoostumuksia vaiheltu. Joo, ei olla, vaan tämähän on kakkosketju ihan oikein Miettisen Tuomakselle vasempaan laitaan ja kierteinen veto tuonne. Eli nämä on vähän niitä, mitä Tuomas viljelee puolesta kentästä sinne päin. Kyllä, noista se niitä naputtaa. Nyt oli ehkä vähän hätäinen ratkaisu, että olisi voinut vielä tuossa vähän pyörittää. Vasta lähdettiin tuonne ylös, että olisi saatu vielä pyörin pallo siihen vähän pidempään. Nyt eletään niitä aikoja kolmannetta erää, että seuraava maali saattaa olla tosi ratkaiseva puolelta toiset. Jos se tulee EP:lle, niin otaisi pelissä mukana. Jos se tulee Launialalle, niin sitten on jo 3 maalia aika turvallisenkin tuntunen johto. Totta kai salibändiä pelataan 3 maalia, ei ole, se on hetkessä kurottu kasaan, mutta seuraava maali kyllä ratkaisee tosi paljon. 3-1, kolmatta erää mennään. Onko poikkeuksellisen tiukka peli, kun siinä Hämäläinen esittää jälleen hienoja torjuntaa? Aikaisemmin oli puhetta, että maaliero on teillä melko hyvä, eli ilmeisesti kauden tiukin peli tähän mennessä. No ehdottomasti kauden tiukin peli tähän mennessä. Tämä ei se yllätyksenä tullut, että EP Sportti, kun kaikki aikaisemmat pelit voittanut, ja ne ei maalierossa meille hirveästi ole hävinnyt, että muutamalla maalilla ollaan niitä johossa ennen tämän päivän turnaita oltu. Mutta just tämmöistä peliä ollaan tästä odotettukin. Ja varmasti myös kaivattu, eli tiukat pelit niin ne kasvattaa ja kehittää ja ainakin sitten joukkuehenkeä lisää. Ja siellä nyt isketään kovasti EP Sportin maali edessä. Kohditaan vaihtoaitioita, tulokas kuitenkin ottaa pallon. Paakki. Joo. Niitä näitä tässä höpöteltiin sivussa. EP Sportti purkaa, Nykänen kuitenkin ottaa irtopallon pois ja menettää sen. Korkeata mailaa näyttää siellä Rumme. En ehkä olisi korkeata mailaa tuosta viheltänyt, varsin kun 2 yhtä vastaan olisi EP päässyt. Siitä Rummelle nyt ei tule pitkä tuoppi, vaan iso miinus. Nykänen, Miettinen tänne vasempaan laitaan. Miettisellä vetopaikka, hyvä veto jälleen sieltä ja riparille pääsee Heikkinen, ei kuitenkaan saa maalia. Seppänen EP Sportin toimesta lähtee rakentamaan peliä alhaalta. Miettinen kuitenkin yrittää saada. Irtopallon ei onnistu. Paakki pääseekö irtopallolle? Pääsee, mutta pallo menee samalla yli. Ja nyt näytetään sisäänlyöntiä Launialalle. Tulkintajuttuja, ei siinä mitään. Nykänen, Miettinen rakentaa puolikentästä ja Paakille pelataan tuonne oikeaan laitaan. Ja se kun vaan live-katsojien määrä lisääntyy. 43 live-katsojaa, hei Antti.
Ihan loistava saavutus. Loistava saavutus. Katsotaan sitten, jos tämmöiset live-hommat jatkuu, niin tästä kun vielä sanaa kiiriin, mutta ensimmäisen lähetyksen 43 ei tosi tyytyväinen pitää olla. Kiitos kaikille, ketkä tätä jaksaa katsoa. Ja kuunnella, pahoitellaan sitä sitten tähän samaa höykään. Siellä rikotaan nyt Nykäsen Arja ja jatketaan vapaa-lyönnillä kulmasta Launiala toimesta Harmoinen kentälle, Leaflander kentälle ja ykkösketjukentälle Liukkonen, Paavilainen, Lampinen. Harmoinen avaa pelin, menee Lampisella, nyt on Liukkosen järjellä paikka. Siellä rikottiin aika härskisti Lampista, mutta tuomaristo ei sitä huomannut. EP Sportin toimesta Luukkonen, Kukkonen pelaa takaisin Kelalle. Kela siellä vasenta laittaa, painaa menemään. Paavilainen ahdistelee. Kuitenkin Kela saa tuohon maali eteen ja hyvin siellä Hämäläinen saa heitettyä palloa pois. Liukkonen on nyt Launiala toimesta. Leaflander, Harmoinen. Liukkonen antaa pallon mennä. Ilmarisen Markus kuitenkin ottaa pallon pois ja sitä rikotaan Lampisen Villen toimesta. Ja vapaa lyönti puolesta kentästä Ilmarisen Markuksen hyvä pallon riisto ja siitä seurannut Launiala rike ja Ilmarisella jälleen pallo tulla vasemmalla laidalla ja nyt palataan keskelle ja siinä Hämäläinen jälleen tekee loistotorjunta ja Leaflander purkaa palloa. Juutti saa vastaansa Liukkosen ja Liukkonen ottaa pallon lopulta pois, pelaa tuonne maalille vielä ja nyt on Lampisella paikka etukulmasta ohi ja siellä vielä isketään Paavilaisen toimesta ja viimein Penttisen tapsaa, siellä isketään pallolla urakalla. Toi on ihan oikein, tuomarin pitää osata katsoa omaa sijaintinsa ja nyt oli huono sijainti, ei siinä mitään. Mitä tuomarilinjasta olet tykännyt? Tosi hyvä. Sitäkin täytyy ihan kehua. Varsinkin tuolla Savonlinnassa siellä on ollut 2 naistuomaria viime 2 turnauksessa ja todella tyytyväinen ollut kyllä kaikki suorituksia tuomareiden osalta tänä vuonna. Varsinkin pakko kehua niitä 2 naistuomaria, ketkä on meidän pelejä siellä viheltänyt. Niin loistava toiminta. Joo, tuomaritoiminta on kyllä todella epäkiitollista hommaa ja tuomareista ylipäätään, mutta hyvistä tuomareista on aina pulaa ja ei siinä mitään. Marmatusta tulee, mutta sekään ei haittaa, että kovaluontoisten ukkojen hommaa. Siellä nyt EP Sportin toimesta rakennetaan peliä alhaalta asti. Juutti lähtee vetää ja suoraan, ei mene yli asti. Tulokkaalle pallo, Launialla puolella tulokas. Maalitakana lähtee aukaisemaan kuitenkin, sinne taisi olla joku, ei väliä. Miettinen lähtee tuomaan Launialla hyökkäystä, ajaa keskelle, vetopaikkaa hakee, ei kuitenkaan saa. Ja nyt siellä oli sitten Myöhäsen Timo ottamassa palloa pois ja Luukkosen Mikko antaa siinä vähän runtua, ei virhettä. Luukkonen vielä haetaan keskelle, Mattola, veto. Ja nyt ei tiedä, ei näe tänne asti ja tuomari ei ainakaan näyttänyt, vaikea sanoa. Tulkintahommeleita erittäin hyvin Palsanen Eero siellä pallon otti. Maalikamerat, ne sitten seuraavaan pelin hoidetaan. Ilmarinen tulee, taitava jätkä on. Hämäläinen kuitenkin pakottaa maali taakse ja Ilmarinen hakee edelleen vetopaikka ja lähtee vetoon, mutta hieman maali ohi. Ja erittäin näppäräoloinen jätkä on tämä Markus Ilmarinen, kenet tuossa jo nostinkin ja EP Sportin ainoa maalin tekijä. Kyllä, loistava liike ja kaverilla on hyvä veto. Pallonhallinta, loistava, suojaa palloa tosi hyvin. On kyllä johtava pelaaja ollut tänään EP Sportilta. Juuri näin. Peliaikaa pelattu 11 minuuttia, reilut kolmatta erää, eli vajaa 4 minuuttia jäljellä. Ja viimeinen kolmonenhan on tehokasta sitten. Seppänen siellä EP Sportin alakerrassa Ilmariselle ja Ilmarisen kautta rakennetaan kaikki tilanteet nyt. Ja Launiala on selkeästi haistanut sen, tuossakin 3 miehellä ollaan ja Heikkinen jakaa kuitenkin. Seppänen saa pallon riistoon, Ilmariselle haetaanko? Ei, Seppänen yrittää itse ja Nykänen blokkaa. Nykänen lähtee vastaiskuun Launialan toimesta ja nyt haetaan hyvää paikkaa. Siinä pientä mailaanlyöntiäkin tulee, mutta ei mitään. Kukkonen ottaa irtopallon, lähtee tuomaan EP Sportin hyökkäystä laidan kautta, mutta Heikkinen kuitenkin blokkaa sen. Ilmarinen antaa siihen vähän Heikkiselle painetta ja näin saa pallon. Ilmarinen hakee ja nyt siellä on yksin oli kuka? Siellä numerolla 77 Kimarin Kalle, mutta ei maistu maali. Ei ja nyt pomppii pahan näköisesti. Siellä on Rantanen ja niskassa on Ilmarinen. Rantanen kuitenkin avaa palloja erittäin hyvin tuonne painottomaan kulmaan ja pelin painopiste EP Sportin päätyyn. Paakki, 2 pisteen mies, hakee maalitekopaikkaa. Palsa kuitenkin erittäin hyvin pitää etukulman kiinni ja ottaa pallon. Peliaika jäljellä reilu 2,5 minuuttia. Kettunen pelaa Seppäselle, Seppänen keskellä. Kukkonen vetää ja hieno haku Arsilta siitä.
oli ikävästi pomppupallo tulossa ja liekko olisi pomppinut maaliin, mutta Arsi Hämäläinen Launialan maalissa nappaa hienosti pallon. Toisessa päässä samanlaisia otteita esittää Eero Palsa. Hyvä ilmapallon napsasu sieltä Seppänen. Seppänen tuo puolikenttää, hakee sieltä sitten oikealta Miettistä ja toinen Miettinen tulee, eli Tuomas Miettinen Launialan puolesta ja erittäin hyvä pallonriisto. Ja nyt huonoon paikkaan tuo Tumppi. Aika rohkea on nousu ja uhkarohkea. Kyllä, vähän oli uhkarohkea tuosta keskeltä nyt lähtee ja siellä oli molemmissa laajoissa kyllä jätkät ihan vapana ottamassa. Vähän turhaa ajoitosta, mutta onneksi ei sen pahempaa siitä. Ja peli jatkuu, 2 minuuttia peliaika jäljellä Lampinen pallon kanssa. Pelataan rauhallisesti Harmoiselle oikeaan laitaan. Vähän passivoituu nyt hetkeksi aikaa. Siinä oli pieni hypyhaju Miettisen Jarilta, mutta ei. Seppänen lähtee tuomaan EP Sportin peliä ylös. Vaihdetaan vielä Kukkonen pois kentältä. Seppänen ja Lampinen siinä kyllä selkeä rike. Vapaalyönnille jatketaan EP Sportin toimesta. Peliaika jäljellä 1.38. Tilanne 1-3 Launialalle. Edelleen haetaan Ilmariselle. Lampinen kuitenkin ottaa pallon ja sieltä rikotaan hieman. Ja hieno maali! Hieno maali Ville Lampiselta. Miten kuvailisit nopeasti? Peliratkaisuosuma ehdottomasti. No kellekä muulle kun se soi kuin kapteenille. Sieltä tuli esimerkki, että kuinka tämä homma tästä ratkaistaan. Ja Ville Lampinen loistava ajo tosta, vaikka hyvä estely oli EP Sportin, mutta vielä vaan läpi siitä. Ja veskari vielä kahville sieltä ja hyvä loistava 4-1. 4-1, Pökä-maali. Ne, ketkä ette tiedä mitä pökä on, niin ei muuta kuin Wikipedia, sieltä sitä ei löydy. Pökähän on perinteinen eteläsavolainen sana ja tarkoittaa länkiä. Tilanne 4-1, kun peliaika jäljellä 1.30. Launialla voidaan melkein jo kuulutella tässä ottelusta voittajaksi. 1,5 minuuttia peliaika jäljellä, kun Miettisen Tuomas vasemmalta rakentaa. Haetaan tulokkaalle, tulokas Lampinen. Kari on hyökkäysvitja ja siellä vielä Kari hakee hyvää vetoa. Mutta Palsa Eero hyvin pelannut tänään maalissa ja hyvä torjunta Miettinen. Kari hakee keskelle, leikataan ja nyt menetetään Ilmariselle. Isketäänkö siellä? Ei, tulokas pääsee väliin ja tulokas ottaa pallon ja tuo sille hakee Luukkosta, ei kuitenkaan onnistu. Kukkonen tulee EP Sportille, selkeä rike siinä Karilla. Peliaika jäljellä 49 sekuntia. 49 sekuntia ja Kukkoselle tilannetta haetaan. Kari kuitenkin ottaa pallon. Mattola, Ilmarinen kuitenkin takaisin ja jälleen sitten Mattola, Ville Veikko vie Marian siitä Ilmarisen Markuksen. Luukkosen Mikolla vetopaikka. Vetokin lähtee, mutta siellä saadaan blokattua. Juutin Pasi tuo palloa ylös. Heittää pitkän ja Hämäläisen Arsi nappaa varmasti. 25 sekuntia peliaikaa jäljellä, tilanne 4-1 ja siinä otetaan rike. Vapaari eli etäisyys eli estäminen ja rikkeen tekijä Kimari Kalle. Hereillä oli Arsi siinä. Joo, tuossa on just se Arsin pelisilmä, että onnistuu tossakin rauhoittama tilanteen näkee. Samaten, että siinä on kaveri liian lähellä, ei muuta kuin syliin vaan ja siitä peli poikki. Heikkisen Jari, hyvin irtopalloa, pieni rike siihen ja peliaika jäljellä 13 sekuntia. Launiala marssii voittoon tässäkin ottelussa ja puhas sarjassa. Kyllä, siltä näyttäisi tuossa reilusti 10 sekuntia edellä 4-1 voitto näillä lukemilla tulossa ja tästä on mukava jatkaa sitten 7. päivä 12 jatketaan kotiturnauksella silloinkin. Pelin ratkaisija henkilöt, Arsi tietenkin maalissa, mutta kenet nostat teidän joukkueesta hyökkäjistä esiin ja puolustuksesta esiin, yksittäiset pelaajat? No ehdottomasti Arsi Hämäläinen, tämän ottelun hahmo, ketä semmoinen työmyyri ja sitten tuolta semmoisen vähän näkymättömän pelaajan ollut tänään, mutta Rantasen Niko tekee tuolla kulmatilanteessa, voittaa 2 taisteluta, semmoisen pisti tuolla merkille. Ihan tällä alapäässä, puolustuspäässä tekee loistavaa duunia. Siinä on ehkä yksi, kenet nostanut. Okei, Antti, täällä oli meidän tuottajalta Tuomas Anttoselta toive, että kenet halusit? Lampinen kapteenina ja sitten... Eli Lampinen on kapteeni valmentaja, halutaan haastatteluun ja kuka muu? Tuomas? Arsi toisena. Kättelyiden jälkeen niin varmaan Antti käy nykäisemässä haastattelupisteelle ja haastattelupiste on tässä. No niin, Hämäläisen Arsi. Ihasteltiin maalivahti kollegasi kanssa otteita, mutta lyhyesti mikä tuntemus jäi ottelusta, voittoottelusta?
No alkuhan oli pahin mahdollinen, että ensimmäinen veto ja saman tien sisään, mutta sen jälkeen saa onneksi pari kiinni, niin jätkät pelasivat hyvin, ei helppo peli loppujen lopuksi. Oli aika gamesavereita tuossa kolmannen erää, oli alkupuolella 1-3 tilanteessa, aivan ääretön refleksihaku oikealla kädellä tuolta oikeasta takakulmasta. Näitkö vai oliko ihan haku muuten vaan? Riittävän pitkä kuin huitoon, niin kuin se joskus jääkin. No joo, ei se ihan silleen ollut. Erittäin hyviä otteita ja Antin kanssa ollaan vähän summattukin noita teidän hyviä. Huonoihin puoliin ei kannata ikinä mennä, koska ne on sitten vastustajille hyviä juttuja, mutta molemmat olette sähköitä maalivahteja ja miten olet itse kokenut teillä maalivahtijako toiminut tässä Launiala Lightningissa? Tosi hyvin on toiminut. Vuorotellen pelataan näin ainakin alkuun. Sitten jos toisella menee paremmin, niin se pelaa, jolla menee paremmin. Mutta ei ole tarvinnut paljon miettiä, että kumpi pelaa. Hyvin vuorotellen. Hyvä, ei tosta oikein sen ihmeellisemmin. Statsit on kohdalla, 1 päästetty maali ja torjuntaprosentti pitkän päälle 90. Hieno ottelu ja ehdoton key playeri niin sanotusti. Ja otetaan Lampisen Ville haastattelupisteelle, joukkueen valmentajakapteeni. No, Ville, lyhyet nopeat tunnelmat voittoottelusta, puhdas sarja takana koko sarjassa. Millainen vastustaja oli Savonlinnan Team EP Sport? No ehdottomasti sarja kovin vastustaja ja jätkäs tsemppasi hyvin kärkikamppailuun ja pääasia, että voitettiin. Niin, 1 maali, aika ratkaiseva maali tuossa pari minuuttia ennen loppua ja pieni rike tuli siinä, Ilmarisen Markus antoi painetta hyvin selästä, mutta niin vaan lurittelit pökästä sisään. Miten, yrititkö yläkulmaa? En tietenkään yrittänyt ylämummaa, katsoin, että pökät on auki, että sieltä vet. Juuri näin. Miten niin tästä eteenpäin, miten pelit jatkuu Launiala Lightningilla? 2 viikon päästään seuraava kotiturnaus ja ei muuta kuin sankoon joukkoon katsomaan. Joo, joukoista katsojista sen verran, niin parhaimmillaan, tai en tiedä oli parhaimmillaan, mutta mitä katseltiin, niin pitkän päälle 40 live-katsojaa ja tietenkin hyvä heille nähdä peliä ja pahoittelut edelleen äänestä ja muusta Antin kanssa kommentoitiin ja on myös jälkikatseltavissa sitten tuolla Mahlisivuilla ja sitten Mahlin Justin TV-kanavalla. Todellakin toivotaan katsojia tänne parin viikon päähän ja sama meininkikö jatkuu? Jees, kiitos. Kiitos Launialalle ja kiitos Anttosen Tuomakselle kuvaajana ja Tiilika Antille kommentaattorina ja päätämme lähetyksen tältä osin nyt täältä Mikkelin hienolta Sportforumin areenalta. Kiitos ja kuulemiin.